Moikka! Mun nimi on Johanna Mikkonen ja toimin Vivussa myynti- ja markkinointijohtajana. Tänään on tarkoitus puhua dataohjautuvuudesta yrityksissä, siitä mitä se tarkoittaa ja mitä se ehkä ennen kaikkea vaatii. Varmaan tiedättekin, että pelkästään KPI-mittarin seuraaminen ei yksistään tee yrityksestä dataohjautuvaa. Dataohjautuvuus tarkoittaa sen datan keräämisen ja käytön syvällistä integrointia kaikkiin liiketoimintaprosesseihin, päätöksentekoon ja arjen tekemiseen. Eli että sitä oikeasti hyödynnetään siellä yrityksessä ja se tuo tällaista customer insightia päätöksenteon tueksi. Se tiedetään, että yritykset, jotka omaksuu data-aiheuttavan kulttuurin, niin pystyy paljon paremmin vastaamaan asiakastarpeisiin, ennakoimaan markkinamuutoksia jopa, löytämään uusia liiketoiminta-alueita, eli kasvumahdollisuuksia, joka tietysti sitten tarjoaa tämmöistä hyvinkin mitattavaa kilpailuetua yritykselle. No, haasteena dataohjautuvuudessa on se, että mitä se dataa sitä nyt sitten seurataan siinä päätöksenteon tukena. Ja yrityksen datahan ei ole koskaan pelkästään yksi datapiste tai kaksi datapistettä, se on kymmeniä, jopa satoja datapisteitä ja ne on usein vielä eri järjestelmissä. Ja se, että ne on eri järjestelmissä, niin tarkoittaa sitä useimmiten, että se datainfrastruktuuri on hyvin hajanainen ja sen datan hyödyntäminen on vähintäänkin hyvin haasteellista, jopa mahdotonta. Mutta integraatioiden avulla voidaan eri järjestelmissä oleva data tuoda osaksi esimerkiksi CRM-masterdataa, jolloin kaikki asiakasta koskeva tieto on yhdessä paikassa eri tiimien hyödynnettävissä ja saadaan sellainen kokonaisvaltainen kuva asiakkuudesta, sen arvosta ja asiakkaan matkasta. Dataohjautuvuuteen vaadittavan CERM-järjestelmän käyttöönotossa tuleekin kiinnittää erityistä huomiota datan laatuun. Estää duplikaatit, varmistaa, että kaikissa datakentissä on dataa, että se ei ole puutteellista, ja jos se näyttää puutteelliselta, niin se pitää täydentää, jotta se on oikeasti sitten timanttisessa kunnossa, kun se sinne CRM-järjestelmään tuodaan. Ja sitten kun se on tuotu sinne CERMiin ja se on hetken aikaa puhtoista ja täydellistä, niin varmistakaa tämmöinen automatisoitu datan kunnossapito, jotta se data ei lähde saman tien korruptoitumaan ja onkin sitten käyttökelvotonta puolen vuoden tai vuoden päästä. Tai sitten pahimmillaan tehdään epäkuranttiin dataan perustuvia päätöksiä, joka sitten voi olla katastrofaalista tietystikin. Dataohjautuvuus vaatii mittariston. Sopikaa liiketoiminnan tavoitteita tukevat, heijastavat mittarit. Se voi olla asiakkuuden hankintakustannus, se voi olla asiakkuuden elinkaaren arvo, liikevaihdon kasvu, kauppojen määrä, asiakastyytyväisyysluvut tai joku konversioprosentti. Sen sanon, että älkää ottako liikaa mittareita ainakaan silloin alussa, kun CRM-järjestelmää aletaan yhdessä ottaa käyttöön. Ottakaa mieluummin niitä hieman liian vähän, toki niin, että ne tukee sitten niitä tavoitteita, mutta älkää menkö datassa ihan lillukoihin niin kuin saman tien. Sitten voi kadota niin sanotusti metsä puilta, jos niitä analytiikkaa niin kuin on liikaa. Ja sen jälkeen, kun on sovittu analytiikasta, niin kytkekää tämä analytiikka, niistä keskustelu, niiden läpikäyminen osaksi suunnittelua ja myöskin sitten kehittäkää sellaiset ketterät toimintamallit, millä reagoidaan, kun data näyttää, usein se näyttää negatiiviselta, kun pitää alkaa reagoimaan. Toki voidaan reagoida, kun se näyttää myöskin hyvältä ja käyrät on kaikki tuolla koillisessa ja laitetaan vaan kaasua sinne lisää, mutta myöskin se, että mitä se tarkoittaa se ketterä tekeminen ja reagointi meidän yrityksessä, niin sopikaa siitä. Ja viimeisimpänä, niin viestikää ja raportoikaa tuloksista
organisaation sisällä sekä virallisissa että epävirallisissa yhteyksissä. Jakakaa opittuja asioita eri tiimien kesken ja varmistakaa, että tämmöinen jatkuva oppimisen kulttuuri ja tulosten seuraaminen oikeasti juurtuu sinne yritykseen, jolloin siitä tulee luonnollinen osa sitä yrityksen toimintatapaa.